Toimintapäivä meni tosi hyvin. Kaikkien sähellysten jälkeen suunnitelma toimi. Opimme uusia asioita eri maista. Tehtävä kotimaasta oli mielenkiintoista ja opettavaista siitä, miten kulttuurit voivat kohdata yhtenäisesti. Editoinnissa ylipäänsä iPadin käytössä oli hieman vaikeuksia, mutta koko ajan opitaan uutta. Oppilaat olivat innolla mukana ja uskalsivat rohkeasti lähteä mukaan. Aihe löytyi helposti ja suunnittelu oli selkeää. Toteutus meni sulavasti. Toimintapäivä oli kokonaisuudessaan loistava. Tila olisi voinut olla rauhallisempi ja käytännöllisempi. Joidenkin mielestä tehtävä oli hieman vaikea, koska piirtäminen ei heidän mielestään sujunut hyvin. Keskusteleminen sujui hyvin. Seuraava ryhmä tuli liian aikaisin. Ajan olisi voinut käyttää keskustelemalla tunnin lopulla. Ja siitä oli jo aikaisemmin sovittu. Esille tuli myös kipeitä asioita. Esimerkiksi joku ei halunnut kertoa kotimaastaan tai ei ollut kotimaata ollenkaan. Lyijykyniä olisi voinut olla. Ryhmämme toimi loistavasti yhteen. Muuten kaikki oli ihan ok ja tehtävä oli tosi kiva. Napakymppi, täydellinen. Niinpä. Katsotaan. Kiitos. Hei! Olemme tekemässä meille toimintapäivän ohjelmaa täällä ihanassa kauniissa Kainuun maisemissa Rantapuupysikossa. Hei taas! Olemme tekemässä meidän toimintapäivää uudestaan. Toimintapäivä meni tosi hyvin. Kaikkien sähellysten jälkeen suunnitelma toimi. Opimme uusia asioita eri maista. Tehtävä kotimaasta oli mielenkiintoista ja opettavaista siitä, miten kulttuurit voivat kohdata yhtenäisesti. Editoinnissa... No, eikö se kuva? On. Miksi? Miksi sä menit? Ei, anna tietenkin noin. Se kuva. Ei se